No, heissan herra ministeri eduskunnassa. Täältä soittaa Veera Sysselbakka Seinäjoelta. Juuri pari päivää sitten itse työttömäksi jäin. Sitten teidän hienon ehdotuksen sattumalta näin. Mä siivoojana kunnan työtä tehnyt olen ain. Pölyt, roskat, loskat siistinyt on harvoin valittain. Mutta sopimus tuo uusi kunnan työnpä multa vei. Siinä firma yksityinen mua tarvinnutkaan ei. Vasta alkoi pesti teidänkin kai ihan sovulla. Näyttää siltä, että nytten minun homma riitaista. Oispa tässä kyllä oiva paikka tätä kokeilla. Homma teidänkin kun saattaa olla kohta katkolla. Mä voisin vaikka heti tulla pöytää pyyhkimään. Eipä tilastoissa noissa näkyis työttömiäkään. Silti mieluimmin mä ottaisin kyllä töitä juristin. Päivän palkka sitä vastaa mitä kuussa ansaitsin. Ja jospa hommat sultakin sit sattuis lakkaamaan. Eipä kande jäädä makaamaan, tuut tänne moppaamaan. Sillä lukuja vain lattioiden neliöt on nuo. Numeroiden kanssa pelaat, käypi homma sulta tuo. Voi homma minkä tahansa nyt ottaa vastaan vaan. Päivärahoja siis maksella ei tarvi ollenkaan. On se ihme, ettei tätä keksitty oo aiemmin. Joku lääkäri kai tuomiolla kävi kuitenkin. Voi homma minkä tahansa nyt ottaa vastaan vaan. Päivärahoja siis maksella ei tarvi ollenkaan. On se ihme, ettei tätä keksitty oo aiemmin. Joku lääkäri kai tuomiolla kävi kuitenkin.